Vasemmistoliitossa lähdetään siitä, että kaikista tärkeintä eläinten oikeuksien toteutumisen kannalta on lisätä kasvispohjaisten tuotteiden määrää julkisissa ruoka- ja ateriapalveluissa. Meidän valtakunnallinen tavoite on lisätä kasvipohjaisten tuotteiden osuutta vähintään 50% kaikista hankinnoista. No sen lisäksi kuntiin täytyy nimetä päivystävä valvontaeläinlääkäri ja löytöeläintoiminnan resurssit täytyy turvata. Lopuksi ehkä nostaisin esille vielä sen, että kouluissa tulee nostaa esille eläinten hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä. Mulle eläinten oikeudet ja hyvinvointi on ollut aina tärkeitä asioita. Eläinten oikeuksia voidaan edistää monin tavoin, omilla kulutusvalinnoilla, mutta totta kai myös poliittisilla päätöksillä, joita tehdään myös kuntatasolla. Liian usein eläinpoliittiset teemat jää muiden mukaan tärkeämpien asioiden varjoon, ja tähän täytyy saada muutos. Jos tuun valituksi Joensuun kaupunginvaltuustoon, niin aion edistää eläinten oikeuksia. Mulle tärkeimpiä eläinpoliittisia vaaliteemoja on kasvisruoan lisääminen julkisissa ruoka- ja ateriapalveluissa. Toisena se, että turvataan löytöeläintoiminnan resurssit, ja tässä tarkoitan myös luonnonvaraisia eläimiä, kuten esimerkiksi siilejä. Ja sen lisäksi täytyy tiedottaa nykyistä paremmin kuntalaisia siitä, minne löytöeläimet voi viedä. On ehdottoman tärkeää taata eläinlääkärien resurssit myös Joensuussa. Animalian ja SEY:n kuntavaalitavoitteet on tosi hyviä ja kannatettavia. On tosi tärkeää, että kansalaisjärjestöt loppaa kuntavaaliehdokkaita ja poliittisia päättäjiä vaalien alla, mutta myös vaalien välillä. Jatkakaa samalla linjalla. Tehdään yhdessä Joensuusta eläinystävällisempi kaupunki.